Sannu ja vlogaan viikonlopulla. Kello on aikainen aamu ja mä venaan täällä. Moona ja Oona tulis hakee mua. Mun first time here. Joo. Me jouduttiin aina laittaa 50. Okei, tulisiko esittele sen treenikassin tänne? Tulin leirille 2 päiväksi, niin mulla on tämmönen roska. Sitten mulla on tämmönen mun juomapullo tietenkin. Sitten mulla on kengät. Ja sitten mulla on päällä mun vaatteet, nää treenivaatteet täällä alla. Kai yövaatteet. 4 treenivaatteet. Tää on ollut tossa matossa. Juu. Se on sit... Tässähän tää meneekin tää aika, kun toinen hatut riittänä. Millä me mitataan sitä, että mikä on yhteinen onnistuminen ja mikä on eteneminen? Tuohon mulla on, saataisko me niinku silleen, että leirin aikana niin jokainen olisi puhunut jokaiselle joukkuekaverille jotain? Tän leirin aikana. Me ollaan kuitenkin nyt 2 päivää täällä, niin sen ei tarvi olla, että sä käyt mitään deepia konvoa, vaan silleen, että sä oikeesti niinku, että jollain tavalla sä kommunikoisit jokaisen. Mä ollaan open up. Minuutin aikaa. Sori, jos mä lähden puhumaan, niin se on vaan diippi keskustelut. Teilläkin oli niinku listattu asioita, niin laittakaa sinne ryhmään vielä. Niin joo. Vielä, jos tulee niinku, no tänään, en mä muista, mutta joka tapauksessa jos kesken treenin tulee vaikka silleen, alkaa hiukomaan, tulee vähän nälkä tai jotain, niin... Moi, mä oon Moona ja eka treeni alkoi tosiaan tavoitteilla ja lämpällä ja nyt sitten agendana on perusstunttien yhdessä hittaaminen, stretchituplat ja heitto. Mut meillä on enää noin 40 pinaa. Koko leiriä jäljellä 40 minuuttia. Ei. Eli siis 40 minuuttia me lähdetään sit takas. Jep. Kiitti kaikille. Bye bye, kitiukat. Okei, eka treeni takaan. Me lähdetään nyt syömään. Pitäis olla. No tää tuntuu mulle. Eikö tää sitä jotain semmoista niinku matalaa? No, Matalaa miettikää Oulua. Se on siis yksi läppänä. Siellä ei ole mäenmäkeä. Ollaan syömässä sitten. Esitelkää teidän karkit. Tässä on mun karkit, alennusirttarit. Vähän boring. Tämmönen. Meikäläisellä on vaan tuppusuutta. Saatiin avaimet ja nyt me lähdetään takas ylös. Room tour. Mun huonekaverini Helmi ei oo täällä vielä, mut päästiin uusiin. On komee. On komee. Oi ja vessari löytyy. Sori, nyt vähän heiluu kamera. Alright. Alright. Ja minä. Tähän näin vaan. Luulisin, että on. Just siihen. Tossa Ei menee tossa viiva. Ei tossa ole Kyllä mitään. on. Nyt on tosiaan suuntana mentaali. No joo, Invo joo. normi. Ajaa sieltä. Särittys. Se on ajanut tonne noin. Snarista jyrkkätää. Onko White Peach? Mitäs ne on? Mikä se on? Tää on tää uusi, mä tykkäsin tosta. Mennään sopemökki. Onko kylmä kellään siis? Ei. Okei, joo. Joo. Hei, tässä siis tähän mentaaliin. Eikö se toinen puoli on? Kurvassa vaan alas, sekin tää on. Kauan me kerittiin täällä. No, 11. Nature right now. Jep. Mä en tiedä näyks mitäs. Me lähdetään nyt tokalle treenille. Tokat treenit done. Jep. Kiitos Noran varmaan äiti näistä. Sponsoring our drinks for the Jep. camp. Kyllä maistui. Aivan ihana. Mut joo, me tehtiin tässä treenissä pyrtsejä, akroa. Mitä muut? Puolivoltteja. Niin puolivoltteja. Ei me tehty muuta. Aurinko. Nyt syömään. Mulla on ihan hirveä nälkä.
Kato Aha. mitkään ikkunat ja sit siinä on toi Joo. jalkapallokenttä tossa. Tossa olisi ollut paikka. Kalkuilla tommonen lukaali ja meillä Peruta on vähän jalka siihen. Nyt me hengataan täällä ja odotetaan, että meidän team bonding alkaa. Lopputiim on tuolla. Me ollaan täällä. Mun ja Natin kengät on kyllä heittämällä hienoimmat. Aika pakkaa paloa vasten, niin voidaan katella. Aika vähän käännetään. Miltä tuntuu, kun me ei voitettu? Mun mielestä tässä on joku virhe. No selkeästi. Tässä sitä nyt odotellaan ja venaillaan, kun nää sit saa tietää täällä. Jaksa näin kauan. Niin hyvä teema, että ne ei halua kertoa. Selkeästi tosi hyvä teema. Mitä ihmettä nyt? Kertokaa! Kiva, että siellä keskenään vaan kerrotte toisillenne niitä teemoja. Onko tämä tää joukkuehenki? No aijaa, täällä istutaan kuule kanat orrella ja venaillaan. Okei, eli se on joku ei niinku yleinen. Ei vaan toi varmaan liittyy siihen, kun noi tulee So our theme is first class extra airlines. So ykkösluokka ja me ollaan extra airlines, eli tähdätään tietysti sinne Orlando Worldseihin ja meidän teema tulee siis olemaan tämmöinen lentoaiheinen. Niin, eli siellä tulee olemaan paljon tällaista jotain esimerkillä jotain. Mitä siellä lukee? Niin, mitä siellä lukee? Welcome on board, sit back, relax, enjoy the ride. Also be ready extra on the world map, first class to worlds. Extra on the world map, first class to worlds. Joo, se on meidän teema ja tarkoitus on nyt nimenomaan se, että siellä musassa tai kaikessa muussa, jos on sellaisen teemaan liittyvää, että siellä saattaa olla jotain vaikka että esimerkiksi normaalisti lentokoneessa on silleen this is your captain speaking, niin meillä voi olla this is your champion speaking tai jotain tällaisia juttuja sinne ja sitten se koreo liittyy myös paljon siellä voi olla sellaisia lentoteema, jotain kaikkea tällaista. Se nyt 3,5 minuuttia. Oh. Okei, fiilis on first class. Fiilis on great. Me ollaan first class. First class, ladies! First class lane. Menossa sinne aurinkoiseen Floridaan. Miltä tuntuu nyt? Paljon ideoita. Vähän tyhmältä ensinnäkin, koska vähän meni hetki aikaa tajuta. Se oli vähän noloa. Me mietittiinkö, mitä te siellä keskenään? Vinkit tuli niitä, että mä olisin halunnut vaan semmosen Meillä on hyviä sanoja. tanssideoita, semmosia viikkuuseekaa, mutta me ei kerrota niitä esittää tässä. ei semmosia happinaamari. Just niitä. Mä vähän karkasin. Okei, mä tulin käymään vessassa. Mut nyt me ideoidaan asioita meidän musaan. Nyt on team bonding takana. Ja nyt me lähdetään iltapalalle. Tosin ensin haetaan auton avaimet, kun me ei jakseta mennä tuota mäkeä alas. Run! Sä hipsutat niistä. Tullaan takaisin, niin mobiili on tuolla pussissa. Leikit kässäri on hyvä muistaa. Nyt tultiin iltsukkapaltkaa. Ei. Aletaan kohta unille, mikä on vähän myöhäs, mut pikkuviikkoon. Jep. Eikä se ole passittunut, kun mä mietin, se oli vain hiljaisuus. Niin se oli vaan hiljaisuus. Eli goodbye. Eikö siis good night. Huomenta extra fanit. Tänään on sunnuntai aamu. Ja
Meillä on luvassa aamupala, 2 treeniä, syönti ja kotiin lähtö. Helmi meni jo aamupalalle, kun se meni toisella autolla. Mä jäin vielä ottaa Moona ja Oonaa ja Mikkoman. Mä nyt en muista, että mitä me tänään tarkalleen tehdään, koska vaikka mä oon lukenut meidän treenipläni joku 100 kertaa, niin enhän minä nyt muista. Mä veikkaan ainakin, että korkeita kässäreitä. Niin, sit meillä oli kaikkea testailuja ja muuta. Meidän eka treeni on tuolla liikuntasalissa. Sitten meidän toka on kai taas tuossa areenalla. Mut sitä ennen mennään aamupalalle. Mä en oikein eilen illalla muistanut silleen, tai kun meillä oli team bonding, niin mä nyt keskityin siihen, että mä en ihan älyttömästi kuvaillut. Me paljastettiin siis, tai meillekin paljastettiin semmoisen pakopelin kautta toi meidän teema. Se siis tulee näkyy niinku musassa ja ohjelmassa ja näin. Teema tosiaan, kun ollaan vähän tämmönen All-Star-teemainen joukkue, niin ja kun monilla All-Star-joukkueilla on teema, niin siksi meilläkin, kun jotkut pohti sitä, että miksi tämmönen. Ja tää liittyy ekstran niinku tavoitteisiin ja määränpäähän. Ei ole mikään niinku tahallaan, tai siis niinku hartaasti mietitty meihin liittyvä asia, teema. Että ei ole mikään kopioitu. Että meillä on siis ihan omat ideat ja muut, mitä me niinku toteutetaan ja tehdään. Että se jää sitten nähtäväksi. Lauantai oli ainakin musta kiva päivä. Ja niin oli varmasti monista muistia. Ja toivottavasti tulisi myös niinku tästä päivästä. Alastulot. Meidän ekat treenit on täällä. Anna anteeksi. Siellä on niinku no mä voin näyttää. Tällaisia karkkeja, pääkalloja ja sit tollanen. Joo, maistuu. Sitten tällainen. Maistuu. Ja sit skitlessejä. Aika paljon kirpeetä. Niin. Mä oon syönyt kaikki. Joku otti kofeiinittoman nokon ja sitten piti jäädä hakemaan tilalle. Hähä, ei kelvannut Fatulle, niin se on nyt mun. Me ollaan niinku turtles. Sit mä oon siellä ilmaisemalla silleen, että mitä mä pitää tehdä. No mä voin sanoa, että silloin kun mä oon tehnyt level 5 nousia, niin mä siis tein trampalla satoja. Nyt tultiin syömästä ja mennään vikalle treenille. Tai siis se on vasta puolen tunnin päästä. Me ollaan ehkä vähän ajois. Tai siis ollaan ajois, kun ei me nyt koko aikaa syöty. Se on jossain akrobatiatus. Siis kun Okei, do it. siskolle, että meillä on tämmönen random tavarajuttu, niin se oli silleen, että joo, mulla on tämmönen sirkuslautanen, että haluatko sä tämmösen? Niin totta kai haluan. Hyvä! Oe! Kato tätä. Ihan pro. Ja oli kontrollikisa. Nyt me verrataan niitä valitettavasti pisteitä ja nähdään kuka voittaa. Toivottavasti voittaja on meidän ryhmä, koska se on ainoa oikea. No meillä meni niin hyvin. Moona! Me meni kaikki, mutta vähän haparoi alussa, mutta meni kaikki. Ja meillä oli ehkä luovin. Kaikilla meni oikeasti tosi hyvin. Niin menikin. Mä mietin, että tuleekohan kiellettyä. Mut Onko kiellettyä? oli vaan vaikeus, siisteys. Ja esiintyminen. Joo, et ei ollut niinku vähennyksistä missään mitään puhetta. Ei ollut, ei. Kyllä niinku, ei meillä kyllä ollut mitään, missä se vähennys tulisi. Niinpä. Muilla ryhmillä saattoi olla. Niin. Se jupu lukeni. Ei kiusata jupua. Ei, se oli hienoa. Niin. Näkyy koko matto. Koko matto. Vähän lähemmäs. Ei venata. Nyt! Siellä oli selkeä voittaja, joka sai eniten pisteitä kaikkien tuomareiden osalta. Pisteerot oli hyvin pieniä, eli siellä oli ihan puolikkaita pisteeroja pienistä yksityiskohdista. Tuli erottavat tekijät ja aloittaa kolmannesta. Mä yllätyin niistä pisteistä silleen, että ei kaikki ollut silleen, tai niin, että jotkut jäi enemmän mieleen, vaikka sitten ei ollut pisteitä, vaikka ollut ihan samaa. Me ihan tahalteen oltiin täällä, me tarkkailtiin vähän, niin kuin miten te toimitte siellä ryhmissä.
onko siellä selkeitä johtajahahmoja, onko siellä millä tavalla te lähdette tekemään ja työskentelemään. Everything is really good. Ei voitettu. Kolmosia, mutta me oltiin paremmisto. Niin, paremmiston. Random sinne TikTok nyt. Selkeästi. Jep. Moikka, mä oon Moona ja mä oon Takari ja ensimmäinen kausi Extrassa ja mä toin tämmösen hienon narun. Saanko mä näyttää? Irttoköys jos €50. Aikakausi Extrassa ja mä toin tämmösen CD. Nyt on menossa visuaalinen testailu. Testailu uusia. Ja siis nimenomaan niin kuin puhuttiin, niin tää eka leirihän oli ja vielä kokeiltiin ja testailtiin. Käydään vielä vähän läpi tämmönen koonti, että... Let's go, let's rock, Suomen parhaimmat, let's be extra, ha! Mattojen poisto. Sitten olisi suunta kohti Kauniaisten Mäkkäriä. Pemari lähtee myös mukaan. Ketä se siellä on? Pemari löysi tänne. Nyt äböö. Kaduttaa, en mä ois valmis Okei. Katsotaan. Mä sain tämmösen. Onan sakka. Mulla on sepä synttärijäätelö. Kattokaa. Ei kun on synttäri, se näyttää ihan siltä. Sepä leirijäätelö.